rauha. No, sitä Mihon puheenvuorosta mieleen semmoinen tapaus, kun tuota, niin, hän sanoi, että ollaan Jumalan lähellä, niin oletteko kuullut ikään kuin isä sanoi pojalle, että tota, mulla on nyt tärkeitä tehtäviä, sä et saa tulla häiritteen. Niin se poika tuli siihen, että isä, mä oon ihan hiljaa, että mä häiritse sua, kun mä vaan saan olla sun lähellä. Tähän voisi lopettaa. Niin, eilen Heikkikö se sanoi, että täällä murtuu. Niin yksi asia mun piti vielä sanoa ennen kuin mä tässä aloittelin. Missä se Teemu on? Niin, terve! niin, me joudutaan tänä iltana tuon puolison kanssa lähteä. Mutta mä uskon, että me kaikki täällä ollaan sitä mieltä, että myös on ihana, kun sä oot täällä. Että mä haluaisin sanoa meidän kaikkien puolesta. Ja sitten semmoinen, jonka mä joskus aikanaan kuulin sanomaan, että nuori on tämän päivän kukka ja huomisen hedelmä. Ja nuorissa tulevaisuus. Nuorten puolesta pitää muuten rukoilla. Ja lapsityön puolesta. Lapsi on semmoinen, että kun sille opetetaan pienessä pitää Jumalan sata, niin se ei kyseenalaista mitään. Ja niin kuin meidän pieni Elli-tyttö, niin se sai se vajaa 2-vuotias, se osasi puhua, niin se sai semmoisen kirjan ja se päätti, että se on Raamattu. Ja se varpes laulaa, että Jumala on, Jumala on. Sitä se laulo pitkän aikaa. Se on niin, Jumala on. Pieni lapsi, se ei kyseenalaista. Mä en muista, mä tuolla kirkossa istuin ja Heikki sanoi, että täällä murtuu. Mä en muista, milloin mä olisin ollut nää heikko ja voimaton. Ja mä siellä tajusin, että mä ymmärrän näitä Raamatun ihmisiä, jotka esteli, kun niitä kutsuttiin työhön. Että mikä minä olen puhumaan Jumalan sanaa. Minä heikko syntinen. Ja kuitenkin Jumala tarvii just meitä. Hän toimii luonnossa ja muualla ja hänen työnsä näkyy ja hänen sanansa on, mutta Jumala tarvii meidän suuta, käsiä, sydäntä. Sodassakin toista ihmistä voi auttaa toinen ihminen. Ja uskokaa, joka ikinen täällä oleva nyt, että vaikka sä et ikinä kävisi puhumassa tai tämmöistä, niin sä toimit siellä arjessa. Jo se, että sä oot Herran oma, niin jotakin ihmiset saa sulta. Jotakin, vaikka sä et sano sitä. Meillä tapahtui semmoinen, nyt kuulinkin siitä vasta. Meidän nuorimmainen uskova tyttö pääsi töihin. Ja nyt se sitten kertoi, että ei se ole puhunut sille kaverille uskosta, mutta koko työpaikka on aivan ihmeissään, kun siellä on ollut semmoinen nuori kaveri, jolla on ilmeisesti alkoholiongelmaakin jonkun verran. Ja se on ollut jo aina torstaina jo niin kärtyinen, että se ei ole sitä kärsinyt puhutella eikä mitään. Ja nyt näistä on tullut niin kuin työkaverukset. Ja jotenkin se Jumala heijastuu tästä tytöstä. Kaikki katsoi, että poika on muuttunut. Se on iloinen, se on ihan erilainen. Jotakin Jumala on tehnyt. Ja vaikka me lähdetään tuonne kylille ja kauppaan ja tuonne, niin kun me rukoillaan, että Herra, anna mun jotenkin heijastaa sua. Aamen. Kyllä Jumala tekee sitten, kun me sitä pyydetään. Kun me kuljemme rukoille, niin kyllä Jumala tekee. Että älkää ikinä väheksykö sitä, että mä en osaa. Niin kuin tuo mun mies aina sanoo, niin että ei hän osaa puhua. Mutta hänen työssään hän on ollut syntyönä 30 vuotta, niin yksi myyjä oli sanonut, että kaikkien pitäisi olla tuommoisia kuin tuo suntio on. Se jotenkin sillä sehän on yksi suurimpia armolahjoja, muuten palvelemisen armolahja. Sillä palvelemisella ja sillä ystävyydellä ja sillä rakkaudella, sillä läsnäololla, niin hän heijasti Jumalaa siellä töissä. Ja se on meillä kaikilla. Kaikilla, koska me ollaan Jeesuksen omia. Eilen puhuttiin siitä, että meillä on vähän samoja tapauksia nyt,
kun lähdetään julistamaan, niin vauhdilla me mentiin kanssa ja mä menin seuroihin puhumaan. Ja tosiaan korvesa mutkan takkaan, kun se on itse poliisia nähtykään, niin tulee piipaa auto. Ja Petti sanoi heti, että tuota niin 200 tulee ja 400 pettyy. Mutta ylinäppäätä ehtii ja tuota niin. Meillä oli kiire sinne seuroihin. Mutta se meni sitten ulos sen konstaapelin kanssa puhumaan ja mitään ei edes selvittänyt, kun se sakko kutistui. Että kun te on tuota seuroihinkin menossa, niin kovin hirviä se kiitis rokottaa teillä. Se oli, muistaaksä, kuinka monta kyppiä me saa? Oli se 40. 40. Vähän jäi sitten sitä matkarahaa. Mutta tota niin nyt sitten... Se oli markka-aika. Niin markka-aikaa, joo. Niin just, että 200 markkaa oli tulossa ja 400 menossa. Mä oon tota niin käynyt nyt läpi tätä tota aiheen otsikon mukaan tätä Salmia 23. Ja tuota, Pentti sanoi kyllä tuolla vanhuksella, että oppa, sä kirjoittanut hirveästi. Tämä on aika isoja, ettei täällä mene 12 asti. Toivotaan, että Herra avaa meille kaikille jotakin tästä psalmista. Tämähän on tämä 23. paimen psalmi, niin tämähän on tuota, maailmanlaajuisestikin tunnettu, ehkä tunnetuin monet osaa sen ulkoa. Se on lyhyt ja yksinkertainen toisaalta, mutta toisaalta siinä on niin paljon ulottuvuuksia, jotka jää sitten vajaksi, että me ei pohjaan asti pysty luotsaamaan tätä psalmia. Ja se sopii moneen elämäntilanteeseen, suruun ja iloon, synttäreille, hautajaisiin. Ensimmäinen jae. Herra on, Davidin virsi, Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Tässä David ottaa paimenpojan roolin. Hänhän oli paimenena ennen kuin hänet kutsuttiin, sitten hän pääsi sinne Saulin joukkoihin ja sotapäälliköksi. Mutta mitä hän paimenti? Tuota lampaiden paimettamisessa on sellaista, että se antoi nuorelle miehelle niin hyvät valmiudet johtaa myös ihmisiä. Ja kukas muu oli paimenessa 30 vuotta? Eikö 40 anteeksi? Mooses oli paimenessa. Midianin autiomassa 40 vuotta. Ja sitten hän oli valmis johtamaan joukkoja. Elikkä David ottaa tässä paimenen lampan roolin. Ja paimenena on Herra. Tämä on hyvin henkilökohtainen tämä suhde. Minun paimeneni. Ja tässä minulta ei puutu mitään. Mä monesti itsekin miettinyt tätä koko psalmia. Ja nyt se sitten rupesi jotakin avautumaan, kun mä tätä luvia valmistelin. No ajatellaanpa hetki, mitä siellä kuumassa Lähi-idässä siellä kedolla lampaiden kanssa. Siellä on kulaa vedestä, siellä on karrelle palannutta heinää, pedot ja syöpäläiset on uhkana ja vaivana. Ja tällainen paimen sanoo, tai lammas sanoo, David sanoo, että häneltä ei puutu mitään. Mä luen teille tästä sitten Johannes 10.11. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee, ja susi ryöstää ja hajoittaa ne. Hän pakenee, sillä hän on palkattu, eikä välitä lampaista. Minä olen se hyvä paimen, ja minä tunnen omani, ja minun omani tuntevat minut. Niin kuin isä tuntee minut, ja minä tunnen isän, ja minä annan henkeni lammasten edestä. Ja vain tällainen paimen voi aikaan saada sen, että lampaita ei puutu mitään. Mehän ollaan niitä lampaita. Jumala ihmisellä ei ollut helppoa, kun Raamattua lukee, niin ei ollut helppoa silloin, eikä ole nytkään, tänä päivänäkään.
Monethan menettää henkeensäkin sen vuoksi. Nykyäänkin on taas kuultu paljon otsikoita siitä, kuin kristittyjä vainotaan, menettävät henkensä sen vuoksi, että tunnustaudutaan Jeesuksen omiksi. Ja kuitenkin hädänkin keskellä Jeesuksen kanssa voi sanoa, että minulta ei puutu mitään. Pekka Heskanen sanoi muuten tuolla Raamattupistolla, mä en ikinä unohda, mä oikeastaan tai muistaa, jos kirjoitin kyllä ylös, mutta ei ole tai olla päivämäärää, niin Saarnaspöntöstä sanoi, että älkää ikään parehtiko ketään, joka ei ole uskossa. Vaikka sillä olisi mitään rikkautta ja terveyttä ja vaikka mitään. Älkää koskaan parehtiko ihmistä, joka ei ole uskossa. Sitten tuo jae 2. Viheriäisille niitylle hän vie minut lepäämään, virvoittavien vehten tykö hän minut johdattaa. Aavikko on kuuma, 40 astetta, puoleen vuoteen ei välttämättä saada. Miten semmoisessa paikassa voi olla vihreitä niittyjä? Vaihtoehtoja on yksi. Paimenen täytyy nähdä vaivaa, että siellä säilys ja löytyisi mitä vihreitä niittyjä. Ja David sanoo tässä, että hän saa käydä pitkäkseen. Viheriäiselle niitylle hän vie minut lepäämään, virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Kaikki on paimenen vastuulla. Ja paimen näkee semmoista vaivaa niiden lampaiden eteen ja niiden tähden, että nämä ei ole kunnolla edes tietoisia siitä, mitä paimen tekee. Löydetäänkö me tästä itselle? Me tosiaankaan niin montako kertaa tuolla pimeällä ajaessa esimerkiksi hirvi on mennyt auton takkaan. Herra on varjellut, että se ei ole mennyt sitä edestä. Me ei tiedä, mitä kaikkia Herra koko ajan, joka sekunnin murto-osa tekee meidän eteemme. Ja lampaat pääsee vaan nauttimaan sitten tästä paimenen hedelmistä, mitä paimen on tehnyt. Elikkä me. Mäkään en ollut tiennyt tämmöisiä asioita lampaista. Tämmöinen Philip Keller, niin se on kirjoittanut kirjoja ja se kertoo näistä lampaista kirjassaan, että millä edellytyksillä tämmöinen vauhkoontunut lammas voi asettua rauhassa lepäämään. Oletteko muuten kukaan kuullut ikään sitä, että jos tuolla lammaslaumassa on joku semmoinen vikurilammas niin sanosta, sanotusti, niin mitä se paimen tekee? Katkaisee jalan. Joo. Se katkaisee sen lampaan jalan, hoitaa sen, sitoo sen ja kuulemma sen jälkeen se lammas seuraa tätä paimenta kaikista uskollisista. Se on ihan totta, se on käytäntö siellä. Se ei tee sitä ilkeyttää, mutta se on. Ja nyt kun ajattelet, että meidän ihmisten elämää, ne vaikeudet monesti, niin ne auttaa meitä vielä lähemmäs Jeesusta ja auttaa meitä seuraamaan häntä aina vaan uskollisemmin. Tämä on ihanaa tekstiä näistä lampaista. Mä ainakin löysin itteni näistä ihmisenä. Sehän on lauma-eläin ja se reagoi hirveän herkästi niille lauman sisäisille tunnelmille. Ja ne on kauhean tarkkoja arvojärjestyksistä. Ja ne tietää kyllä paikkansa laumassa. Ja sitten niissä on kuulemma semmoisia, jotka tietää sen, niin ne ei tyydy siihen omaan osansa, vaan ne yrittää siellä sitten nousta toisten yläpuolelle. Ja se herättää taas levottomuutta. Ja voi olla, että siinä vaiheessa, kun se sitten se paimen saattaa katkaista sen lampaan jalan. Mutta kun paimen ilmestyy paikalle, kaikki nahitointi loppuu. Ne keskittyy siihen paimeneeseen. Ja se paimenen ilmestyminen siihen lampaiden keskelle on se ratkaiseva tekijä.
yksi ongelmahan siellä on, kun siellä on syöpäläisiä, loisia, kojotteja, käärmeitä, niin ne ei pysty rauhoittumaan, jos paimen ei häädä pois niitä petoja sieltä. Eikä se asetu makuulle, se ei voi levätä, jos se pelkää jotain. Eikä se niin kauan se on rauhoittunut, jos se pitää etsiä ruokaa ja juomaa, ja paimen voi senkin tuoda ja hankkia näille lampaille. Eli paimenen pitää poistaa kaikki nämä tekijät niiden lampaiden hyväksi. Että lampailla on hyvä olla ja ne pysyvät kasassa. Ja David kertoo tästä, että paimen on kaikesta tästä huolehtinut. Ja että niin kuin mä äsken luin, että hän antaa jopa henkensä näiden lampaiden edestä. Niin kuin hän antoi meidän kaikkien sinun ja minun edestä. Pelko ei muuten erota Jumalasta. Ja sehän Raamatus on kuulemma joku laskenut, että siellä on noin 5000 lupausta meille. Mä en jos rupeaisin miettimään, niin löytäisin 10-20 sitäkään. Ja joku on laskenut senkin, sen varmaan kaikki tietää, että Raamatussa sanotaan 365 kertaa. Älä pelkää. Joo. Tämä on totta ja aamen virhokin vahvistaa. Niin eikä joka päivälle. Se on muuten yksi mahtava tekijä, siksi Raamattua pitää. Nyt minusta on niin turvallista puhua, että jos mä täällä on ihmisiä, jotka me tunnette Raamattua, nyt jos mä ennen vanhaan kuulemma sanottiin puhuja, että sit saat arvostella. Että jos mä puhun jotakin vastoin Raamattua tai väärin, niin teillä on, me ollaan seurakunta, me ollaan perhe, me ollaan Jeesuksen omia, teillä on lupa oikaista ja satua, että hep, nyt meni pieleen. Jeesus omalla kuolemallaan voitti kuoleman ja ylösnousemisellä hän voitti paholaisen synnin mahdin. Eikä se ole kuin 6 jäätä. Niin kolmas on menossa. Hän vilvoittaa minun sieluni, hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Sanotaan, että tämä virvoittuminen viittaa jonkinlaiseen uuteen alkuun. Ja niin kuin täälläkin on puhuttu ja tullut esille ja keskusteluissakin paljon sitä, että anteeksi, Jumala sallii omilleen suuriakin ja pitkiäkin pimeyden aikoja. Tuossa justiin ystävän kanssa jaettiin, ei ole koskaan aikaisemmin tavattukaan ja nyt tavattiin. Ja saimme yhdessä todeta sen kaikille se jakoon, että nyt kun meillä on tosi vaikeitakin kouluja tässä elämässä. Mulla oli yksi semmoinen pitkä jakso 4 vuotta, joka olisi vienyt multa, jos ei Jumala olisi ollut siinä mun kanssa, niin se olisi vienyt mielenterveyden tai hengen. Se oli rankka koulu. Ja niin. Mä istuin kirkonpenissä Kaiman kanssa sitten ja hän ei tiedä tästä mun, eikä tietääkö mun mukaan tästä mun elämänkoulusta, mitä Jumala sitten opetti ja toi mun elämääni asioita sen kautta. Niin vasta miksihän meidän pitää käydä näin raskaita asioita läpi? Niin se Sinikka oli vähän aikaa hiljaa ja sanoi, että pitää olla niitä, jotka ottaa raadeltuja lampaita vastaan. Ihmisiä jo tänä päivänä, tämä maailma on se, mutta ihmisen on paha olla, on vaikeaa. Nyt kun meitä kaiken maailman kärsimyksessä, jos nyt näin sanotaan, niin koulutetaan ja kuljetetaan. Me ollaan koulussa. Vaikka en mäkään aina, että olisi kyllä kaikkia, tai jos olisin itse saanut päättää, niin olisi kyllä kaikkia tätä käynyt läpi, ja mitä vielä on edessä. Niin, kun me jaksasimme ajatella sillä tavalla, että me ollaan kuitenkin Jumalan kämmenellä, ja ei hiuskarvakaan putoa päästä Herran tietämättä. Eli me voidaan olla jossakin tilanteessa jollekin vaikeuksissa olevalle hätää kärsivälle, uupuneelle, mitä kaikkia näitä, niin me voidaan olla sielunhoitajana, rinnalla kulkijana. Paremmin kuin semmoinen, joka on elänyt pumpulissa ja jolla on mennyt elämä hyvin.
että me voi olla, että meitä valmistetaan johonkin tehtävään näiden vaikeuksien kautta. Tässähän oli psalmi 42 sanoo saman asian. Minä sanon Jumalalle kallioleni, miksi olet minut unhottanut? Miksi minun täytyy käydä murhepuhussa vihollisen ahdistamana? Minun luitani jäytää, kun vihollisen minua häpäisevä. Sanoin minulle kaiken päivää, missä on sinun Jumalasi? Et nämä oli tuttuja tuntoja jo silloin Raamatun aikana. Ja niin kuin eilen kun täällä puhuttiin, no eilenhän me tultiin, niin puhuttiin myös siitä, että joskus se sielu tarvitsee virvoitusta sen vuoksi, että synti on päässyt takertumaan elämään ja tekemään tuhojaan, ilman että niitä olisi tuotu valoon. Harmi nykyään, että se ripittäytyminen on niin, se on jo vähän semmoinen sanakin, että ymmärretäänkö sitä aina edes, että mitä se tarkoittaa, niin sitä kannattaisi, sanotaanko nyt harrastaa, että ripittäytyä, kun tuntee, että joku asia on pielessä. Psalmi 32. Kun minä siitä vaikenin, riutuivat minun luuni jokapäiväisestä valituksestani. Sillä yötä päivää oli sinun kätesi raskaana minun päälläni. Minun nesteeni kuivui niin kuin kesän helteessä sela. Minä tunnustin sinulle syntini, enkä peittänyt pahoja tekojani. Minä sanoin, minä tunnustan Herralle rikokseni ja sinä annoit anteeksi minun syntivelkani sela. Tästä aiomme eilen. Eilen täällä kuultiin. Ja evankeliumikirjoissahan me nähdään se, että kun Jeesus pysähtyi, siellä oli monesti ne fariseukset ja lainoppineet kyttäämässä, niin että mitä Jeesus tekee. Ja esimerkiksi spitaalisen tykö ja verenvuotoa sairastaneen naisen tykö, niin Jeesus pysähtyi, auttoi heitä ja he saivat hyvän paimenen ansiosta elämälleen uuden alun. Sitten jakeessa 4 tuo psalmin tunnelma vaihtuu. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani, sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttava. Tässä vaihtuu tuo yksikön kolmannesta persoonasta semmoiseen läheiseen sinutteluun, sillä sinä olet minun kanssani. Vähän näyttää siltä, niin kuin se lammas olisi tähän mennessä tarkastellut sitä, että mitä paimen tekee ylipäätään koko laumalle. Ja nyt tässä kuitenkin huomio kohdistuu yhteen ainoaan laumaan jäseneen, juuri minuun ja sinuun. Tämä psalmin tyylin vaihtuminen voi myös viitata siihen, että loppukesästä, kun kaikki oli syöty, niin piti lähteä vähän kauemmas uusille maille, vihreämmille niityille. Ja se paimen vei nämä lauman pitkienkin matkojen päähän sinne vuoristoseudulle. Ja sinä aikana se lauman lampaan ja lampaiden ja paimenen suhde tiivistyy. Se on jatkuvasti niiden lampaittensa kanssa. Ja muistatteko, niin opetuslapsethan vietiin, Jeesushan vei toisinaan, otti opetuslapset ja vei erilleen muusta ja opetti heitä. Ja he saivat tutustua paremmin vapahtajansa. Tämä pimeä laakso, vaitaisin pimeässä laaksossa, niin tuossa englantilaisessa kuningas Jaakon käännöksessä siinä puhutaan myös kuoleman varjon laaksoksi, selvitetään se, että tämä viittaa myös kuolemaan, tämä jae. Ja
nämä laaksot, perämaat, mitä meilläkin on, sairaudet, epäonnistumiset, pettymykset, niin nehän on vähän niin kuin esimakua kuolemasta. Mutta kaikissa meidän elämäntilanteissa Jumala on mukana, paimen on mukana, joka ei torku, joka ihmisessä hetkessä hän tietää. Puhakaa sanoi kerran tuolla jossakin seuroissa, niin että hän tietää jo mihin me langetaankin, koska hän tuntee meidät paremmin kuin me itse. Ja monta kertaa näissä vaikeuksissa, niiden kanssa kun eletään, niin me opitaan parhaiten ymmärtämään, minkälainen Jeesus on. Ehkä me voidaan tämäkin allekirjoittaa. Oikeastaan elämän pimeät laakson hetket ovat Kristuksen parasta tuntemisen opettelua. Joku vähän allekirjoittaa. No sitten siinä oli tuo sauva. Niin Mooseksillahan oli sauva, kun se lähti johdattamaan Israelin kansaa Egyptin orjuudesta. Ja siitä sauvasta tuli pelastuksen symboli. Ja se oli todiste Jumalan vallasta suhteessa Egyptin taikureihin. Ja sauva on myös vertauskuva Jumalan sanasta. Ja se on voimallinen, Jumalan sana on voimallinen. Ja se saa aikaan, sana saa aikaan sen, mitä varten se on lähetetty. Jos sä oot antanut jollekin vaikka hengellisen kirjan, ja vaikka se nyt on 10 vuotta siellä hyllyssä ja pölytty, joku jonakin päivänä, joku Jumala johdattaa elämän niin, että se, joku ihminen ottaa sen sieltä ja lukee. Ja mulla oli vuosia semmoinen kirja lainassa, koska se Hiltusen siunauksia syvyydestä. Ja yksi päivä minä tarvitsin sitä todella ja löysin sieltä evankeliumin. Mikään mahti maailmassa ei voi vastustaa Jumalan sanaa. Mua vähän harmittaa, että niin pitkäänkin olen ajatellut sitä, että kun muilla papereita olisi niin hyvä mahdollisuus opettaa. Kerrankin yksi aamuhartaus, niin tosiaan hernekeito-ohjeita sain. Näitä termejä, kun ne helpottaisi ihmisiä. Joku sanoi kerran, että kun Raamatussa sanotaan, niin että meidän pitää valvoa, kun Herra tulee. No se pelkäs kauheasti, että eihän mä voin nukkua. Kun jos Herra tulee sitten, niin mä jään tänne. Paljon on tämmöistä, kun keskustelee ihmisten kanssa. Siksikin meidän pitäisi lukea ja tutkia Raamattua, että me pystyttäisiin selittämään. Me voitaisiin kysyä, että he tiedätkö, mitä se valvominen tarkoittaa? Se tarkoittaa Jumalan suhteen kunnossa pitämistä. Niin, kun se on kunnossa, niin vaikka me nukutaan fyysisesti ja Herra tulee, niin kaikki on hyvin. Ja niin kuin kerran joku sanoi, niin että joka ei töitä tee, ei syömäänkään pidä. Mutta top, pieleen meni. Miten se kuuluu se kohta? Se ei nimittäin, se yksi sana muuttaa kaiken. Raamatussa sanotaan, että joka ei tahdo työtä tehdä. Ja siinä on suuri ero. Hengen täyteys. Se on yhä syvenevä synnin ja armon tunto. Aamen. Eli näitä asioita mekin voidaan opettaa, kun me niitä opiskellaan ja jaetaan, niin me voidaan sitten, kun me keskustellaan ihmisten kanssa, niin sanoa, jos joku sanoo, että joka ei työtä tee, syömäkään pidämästä, ei tee nuin. Että mä vähän harmittaa, että näitä, ja kaikki nämä vanhuskauttamiset ja kaikki, niin minusta, mä en tiedä mitä mieltä te olette, mutta minusta niitä opetetaan ja selitetään ihan liian vähän. Tänä päivänä tarve on suuri. Kerrankin yksi lehti kirjoitti, että ei, kun Jeesushan käveli monen vakuumitan päässä siellä järvellä, niin lehdessä sanottiin, että se käveli niin rannalla, että se käveli kivien päällä. Että sanat
sanat, Jumalan sana vesitetään. Ja niin kuin eilen täällä luettiin, että sitä ei saa pisarakaan, sitä ei saa, siihen ei saa lisätä, eikä siitä saa ottaa pois. Ja Raamatussa on paljon tapauksia siitä, että miten käy, kun tätä ei asioita tehdä ja noudateta niin kuin Jumala sanoo sanassaan. Yhden mä luen teille tästä. Tämä on Mooseksen 4:20. Minkälaisen tehtävän? Miksi Herra, tuo Mooses ei päässyt viemään sitä porukkaa sinne luvattuun maahan, koska hän ei totellut, hän ei uskonut. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, ota sauva ja kokoa seurakunta, sinä ja veljesi Aaron, ja puhukaa heidän silmiensä edessä kalliolle. Puhukaa kalliolle. Niin se antaa vettä. Ja sinä saat vettä tulemaan heille kalliosta ja juotat joukon ja sen kaljan. Niin Mooses otti sauvan Herran kasvojen edestä, niin kuin hän oli häntä käskenyt. Siihen asti se toimi oikein. Ja Mooses ja Aaron kokosivat seurakunnan kallion eteen, ja hän sanoi heille. Se sanoi sille porukalle, se ei sanonut kalliolle, niin kuin Jumala käski. Kuulkaa nyt te niskurit, onko meidän saatava teille vettä tästä kalliosta? Niin Mooses nosti kätensä ja iski kalliota kahdesti sauvalansa. Se vielä varmisti, se ei riittänyt edes se yksi isku, vaan löi kahdesti. Ja siitä lähti runsaasti vettä niin, että kansa ja sen karja saivat juoda. Mutta Herra sanoi Moosekselle ja Aaronille, koska ette uskoneet minuun, ettekä pitäneet minua pyhänä israelilaisten silmien edessä, niin te ette saa viedä tätä seurakuntaa siihen maahan, jonka minä heille annan. Ettekä pitäneet minua pyhänä israelilaisten silmien. Se kallio oli nimittäin vertauskuva Jeesuksesta. Hän on kerran ollut ristillä. Hänen ei tarvitse lyödä, se vesikin vertauskuva, sitä tulee sitä elävää vettä koko ajan. Elikkä tämä on yksi esimerkki siitä, miten kävi Raamatun ihmisille, kun ei toteutu. Ei tehty just niin kuin Jumala sanoi. Jeesuksen kuolema avasi ihmisille tien kaikkein pyhimpään, eli Jumalan luo. Mutta silloin, kun se esirippu repesi, kun Jeesus kuoli, niin ootteko lukenut, se ei ollut mikään riepu. Se oli 18 metriä korkea, 9 metriä leviä ja lähes 5 senttiä paksu. Ja se tarvittiin 300 henkilöä ottamaan se alas. Ja se repesi ylhäältä alas. Kylmät väret minä. Jeesus kuolevalla ylösnousulla avasi meille tavallisille syntisille tien suoraan Jumalan työssä, esirippu repesi. Se on jotakin aivan valtavaa. Sitä ei olisi saatu ihmiskäsiin revittyä, kahtia sitä esirippua. Ja kun ihmisen turvana on Jumalan sana, ei tarvitse pelätä kuolemaa eikä paholaisen syytöksiä. Tämä vitsa muuten, mehän helposti ajatellaan, että se on semmoinen pieni risu joku, mutta ei se ollut semmoinen. Tässäkin taas se opetus, se on ollut semmoinen vyöllä rippunut nuija oikeastaan. Eihän se paimen olisi pystynyt puolustamaan vihollisilta, jos se olisi ollut semmoinen risu. Ja sitä pystyttiin käyttämään heittoaseena. Esimerkiksi kojotteja vastaan ja sillä pystyttiin tapamaan niitä käärmeitä. Se oli niin kuin puolustusväline. Ja niin meille taas tekstiä tässä, että sitä ei käytetty lampaiden piiskaamiseen. Sillä tavalla lampaita ei hoida. Yksi isä tuli, sen pojalla meni vähän huonosti, niin se meni Erkki Lemisen tyköön ja sanoi, että Jumala rankaisee häntä, hän on niin huono isä, niin kuin Lemin Erkki oli niin hyvä tyyppi kanssa, niin se oli sanonut, että kuule, jos Jumala rakkaisisi koko ajan meitä meidän huonoista teoista, niin ei se joutuisi mitään muuta tekemäänkään. Eli se isä sai lohdutuksen siitä, että ei se pojan huono elämä
johdu siitä isän huonoudesta. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Se pöydän kattaminen voi viitata myös sinun sen tasaiseen ylänköniittyyn, mihin se paimen oli viemässä niitä lampaita. Ja se öljyllähän se hoiti sitten, jos ne rapsutti sen turkkinsa haavoille, kun ne niitä syöpäläisiä koitti itse hävittää. Niin kuin meillekin tulee elämän matkalla niitä haavoja, niin paimen hoitaa öljyllä niitä meidän haavoja. Mutta sitten mä oon aina kiinnostanut, ottako huomannut koskaan semmoinen salmi 141, että mitä se tarkoittaa? Tässäkin käytetään, tai puhutaan öljystä. Lyököön minua vanhuska, se on rakkautta. Kurittakoon hän minua, se on öljyä minun päähän. Siitä minun pääni älköön kieltäytykö, sillä vielä vähän aikaa niin minun rukoukseni täyttyy, mutta heidän käy pahoin. Elikkä meidän pitäisi olla myös valmiita joskus sanomaan. Se on kyllä vaikea paikka, jos joku tekee jotakin syntiä, niin se, jos me sanotaan päälle, huomautetaan siitä, yritetään tehdä se rakkaudella ja rukoillen. Mutta kun sana sanoo, että jos me huomautetaan ja hän tekee parannuksen ja pääsee Jeesuksen lähelle, jopa Jeesuksen omaksi, niin se on öljyä hänen päähänsä. Meidän pitäisi pystyä sanomaan synneistäkin, ettei se helppoa ole. Ja sitten kun aina me pelätään sitä, että mitä se toinen sanoi, mitä sä tulet siihen nyt neuvomaan mua. Tämä Maria viittaa runsaisiin vesivaroihin. Ja voi olla, että tämä David on jo päättänyt kuvauksen lampaista ja kertoo toisella tasolla tästä Jumalan huolenpidosta. Hän puhuu pitojen järjestämisestä. Ja eikä minkälaisten pitojen tahansa, vaan se tapahtuu vihollisten silmien edessä tämä ruokailu. Jeesushan monesti meni vihattujen ja halveksittujen ihmisten kanssa ja syntisten kotiin. Ja siellä oli taas niitä fariseuksia ja lainoppineita seuraamassa, että miten siinä käy. Ja Messiaan kanssa syöminen tarkoittaa tosiasiassa pelastusta. Oli muuten ihana, kun saatiin tänä päivänä olla yhteisellä aterialla tuolla kirkossa. David sanoo, että Herra kattaa hänelle pöydän. Elikkä Herra asettuu julkisesti hänen rinnalleen kaikkia vastaan, minun ja sinun. Ja tästä kuvastuu pelastuksen ilo. Sulaa hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani, ja minä saan asua Herran huolissa päivieni loppuun asti. Pelastuminen tarkoittaa ikuisesta elämästä osalliseksi tulemista. Ja nyt kun me mennään sinne kotia, ja me nähdään ne rakkaat ja läheiset, jotka ei monetkaan vielä lapset, lastenlapset, sukulaiset, niin ja jopa viholliset. Voitte hetken aikaa miettiä ihmisiä siellä, kun mennään sinne arkeen, töihin, kotiin. Muistetaan, että heistäkin on hinta maksettu. Heistäkin on hinta maksettu. Kiitos Herralle. Ja kun me kuulimme rukoille, niin hän on luvannut kuulla ne rukoukset. Ja nyt sanotaan, että rukous, joka on Jumalan tahdon mukainen, niin se toteutuu. Jumala tahtoo, että kaikki pelastuu. Ja kun me rukoillaan, että Herra pelasta se ihminen. Meillä on naapurilla ollut kauhean huomenna saattohoidossa, niin mä oon nyt pitkään rukoillut, että Herra pelasta se mies. Ja Jumala kuulee, Jumala vastaa ja Jumala haluaa, että hänkin pelastuu, niin kuin ne kaikki meidän rakkaat. Ja jopa ne meidän vihamiehet, joita meidän tulee siunata, ei kirota, niin kuin Jumala sanoo.
Näin on hyvä tilaisuus nyt sitten, kun me tästä ei mennyt heti pelata tästä, mutta joudutaan lähtemään tänä iltana pois, kun poika tarvii aamulla tuota autoa, kun se hakee pikkupojan sieltä päiväksi itselleen. Niin oli ihana olla täällä. Kiitos Herralle ja kiitos teille kaikille. Oikein hyvää kesää ja jatkoa kaikille. Ja toivottavasti pian taas näissä merkeissä nähdään. Kiitos. Samalla mitä.